Mä olen Matias, mä olen liikepaketiportfolio-osaston International Management Trainee ja mä aloitin työt tuossa huhtikuussa. No mä olen oikeastaan jo tuossa pari vuotta sitten miettinyt, että tämä voisi olla semmoinen ohjelma, mihin voisi olla tosi kiva hakea, mutta se ei kuitenkaan ollut mun opintojen kannalta mahdollista, mutta tuossa vuosi sitten, kun mun opinnot alkoi olla loppusuoralla, niin mä näin, että nyt olisi hyvä mahdollisuus laittaa hakemusta sisään. Mun nimi on Jenny, mä työskentelen Lidlillä HRD:ssä osastopäällikkönä. Mä oon työskennellyt Lidlillä reilu 10 vuotta ja osana mun uraa mä oon ollut Lidlin tässä International Trainee-ohjelmassa. International Traineet valmistuu asiantuntijatehtäviin eri osastolle ja periaatteessa kyse on tämmöistä parin vuoden koulutuksesta, missä kierrellään eri paikkoja, eri osastoja. Ja sitten tässä ohjelmassa me kaikki traineet lähdetään ohjelman loppupuolella Saksaan puoleksi vuodeksi tutustumaan meidän pääkonttoriin. Tämän International Trainee-ohjelman aikana mä työskentelin HR-osastolla erilaisten projektien parissa. Mä olin kenttäkoulutuksessa kentän esihenkilötehtäviin. Mä osallistuin Saksassa kokopäiväiselle saksan kielen kurssille ja työskentelin useamman kuukauden vielä sitten meidän kansainvälisellä emoyhtiön HR-osastolla. Kyllä International Trainee-ohjelma on antanut mulle tosi paljon. Mä oon saanut siitä sujuvan kielitaidon, paljon uusia laajoja verkostoja ja tosi monipuolista osaamista kaikesta, mitä meidän yrityksessä tapahtuu. Mun mielestä tämä ohjelma sopii sellaiselle tyypille, joka on utelias ja uskaltaa heittäytyä ja on kiinnostunut työskentelemään kansainvälisessä ympäristössä. Meillä on talo täynnä aivan mahtavia kaupan alan ammattilaisia ja me tehdään työtä yhdessä tosi iloisessa ja yhteenpuhaltavassa hengessä. Täällä on oikeasti mukava olla. Tämä on työyhteisönä mun mielestä tosi kiva. Musta on joka päivä kiva tulla töihin. Musta se on parasta.